tuntuu kevyemmältä, mä nukun paremmin, mä jaksan enemmän ja paino on pudonnut 20 kiloa. Matka on vielä kesken, että nyt on oikeastaan alkanut se vaihe, että mä oon pystynyt ruveta vähän liikkumaan niin kuin enemmän ja treenaamaan ja näin, että tämähän on vasta alussa tämä koko prosessi. Nyt mä oon tullut tänne Haagaan rullahierontaan. Mä en oikein tiedä, missä tästä on kysymys, mutta se selviää kohta. Kuulemma, tänään iltana pitää juoda paljon vettä, kun huomisaamuna lihakset on kipeät. Ja musta tuntuu, että tää on just se, mitä mä tarvin tänään. Valehtelisin, jos sanoisin, että tuntuu hyvältä. Mutta mä uskon, että siis tää on just se, mitä mä oon tarvinnut, koska mulla on niinku reidet ja pohkeet ihan superjumissa. Aiemmin mulla oli vähän jo niin kuin ehkä uniapneaan menevää kuorsaamista ja sitten nivelkipuja ja sitten mä hengästyin helposti. Ja nyt nämä kaikki on jäänyt pois, että mä en kuulemma enää kuorsaa ja sitten niveliin ei satu liikkuessa ja portaita noustessa. Ja kevyempi olo kaiken kaikkiaan. No syöminen on muuttunut niin, että yksinkertaisesti ei ole samalla lailla nälkä, koska siis vatsalaukku on kavennettu, niin sinne ei mahdu sillä lailla ruokaa. Mutta mä oon niin kuin ajatellut sen niin, että mä en kuitenkaan niin kuin halua luoda mitään sellaista superehdotonta ruokailun suhteen, sellaista säännöstöä itselleni. Et nytkin kun oli Runebergin päivä, niin mä söin puolikkaan Runebergin tortun. Mutta sitten se tyyli olikin, niin kuin, se täyttikin niin kuin mun melkein lounastarpeen se sitten, et koska nyt täyttyy niin paljon niin kuin helpommin. Mutta en mä niin kuin totaalisesti halua kieltäytyä mistään, koska sitten taas niin kun se ehkä on semmoinen asia, mikä triggeröi sitten musta taas sitä niin kun syömishäiriötä, että jos tekee elämästä kauhean ehdottoman. Voi syödä kaikkea, mutta sitten niin kun kohtuudella. Ja se olisi myös se niin kun malli, mitä mä haluan mun lapsille sitten niin kun näyttää. Mä en näe tällä hetkellä tässä prosessissa mitään negatiivista siinä, että mä lähdin mukaan tai siinä, että mä oon puhunut tästä avoimesti. Toki varmasti soraääniä aina niin kuin jokaiseen asiaan niin kuin liittyy, mutta jos niin kuin niitä pelkää, niin ei kannata elämässä ehkä tehdä mitään. Mä oon oppinut sen, että kannattaa uskaltaa lähteä parantamaan sitä omaa hyvinvointia, koska silloin niin sitten kauaskantoiset vaikutukset siihen koko elämään. Fyysinen ja psyykkinen hyvinvointi kulkee tosi vahvasti käsi kädessä. Kun se fyysinen puoli voi paremmin, niin se tulee sieltä myös se henkinen ja toisinpäin. Lopputuloksethan tämmöisessä leikkauksessa keskimääräisesti ne näkyy noin puolen vuoden päästä, niin jos me katsotaan mua silloin, niin mä voin varmasti 2 kertaa niin hyvin kuin mä voin nyt.